päivää! Tervetuloa Suomeen! Mä oon Mika Auvinen Kuljetus Auvisesta. Tässä on mun rekka, Flowrideri. Tulin tänne suoraan töistä teitä vastaan ja haastattelun jälkeen lähdin takaisin töihin. Nämä on hienoja autoja, mutta päätehtävä niillä on olla tienaamassa ykkönen rahaa eli töissä. Lumipalloilmiö, että siitä lumipallosta kasvoi lumiukko, niin sitten nämä on tullut tämmöisiä isoja projekteja. Ja mä oon sanonut aina, että tää on niinku jääkiekkojoukkue, että yksi mies ei ole mitään, niin tarvitaan koko joukkue, että pärjää. Ja tätäkin autoa niin rakennettiin kaikkiaan 1 vuosi, että useampi 1000 tuntia on mennyt työtunteja, että koko vuosi meni, että kaikki on käsityötä, mitä näette sisällä ja ulkona. Tää on niinku työtä ja harrastusta tää rekka-autoilu, mutta se perhe on niinku tärkeä ja onneksi meidän vaimot on se mahdollistaneet. No 18 nyt kun on, niin tällä hetkellä ajossa niin on niinku tämmöistä täysin niinku maalattua, niin on niinku 4 autoa. Okei. Tullutkin tää kulttuuri. Että alun perin on tietysti tullut jostain Amerikasta ja rantautunut Eurooppaan ja Ruotsiin. Ja Ruotsista nämä aikoinaan, silloin 80-luvulla, niin silloinhan ne 90-luvua, niin lupit, että nyt me ollaan menty vähän ohi, että Suomessa on vähän hienommat autot kuin Ruotsissa. Tallinnan näyttely, mä tykkään Tallinn Truck Show. Se on hyvä näyttely, niin kuin kaikki näyttelyt ja kaikki elämässä pitää mennäkin, koko ajan pitää kehittyä ja se on kasvanut ja kehittynyt ja se on hieno tapahtuma, sinne on kiva tulla. Laululava on kaunis paikka, Tallinna on kaunis kaupunki, siellä on hienoja ihmisiä, paljon ystäviä, niin mukava tulla. Niin me tullaan tänä vuonna meiltä tulee sinne 3 rekka-autoa. Ja tiedän, että sinne on tulossa tosi paljon hienoja autoja Suomesta ja myös Ruotsista. No me ajetaan suurin piirtein se 1 000 000 kilometriä ja sitten se menee vaihtoon. Että tätä tehdään. Tää on työ ja harrastus niin kuin samassa ja totta kai se maksaa. Ihmiset aina kysyy mitä maksaa. Mä en yleensä tykkää puhua rahasta, mutta totta kai tämmönen ihan perustyöauto. Tämmönen auto maksaa jo semmosen 500 000 hinta laitettu, että silloin olisi saanut jo toisen auton sillä ylimääräisellä, että olisi saanut 2 autoa, mutta että